mitä minun silmät näkyy sillä mitallista, mitä minun silmäni näkee. Se on voittanut virallinen tuloksen ottaja tuolla viralliset valvojat, Elanderit ja kumppanit siellä, niin ketkä sitä hommaa pyörittää. Hirvonen on siellä, niin katsoo, että mikä tässä on homman nimi. Siellä kun miettii, vieläkin joutuu kiparin laittaa päähän, pitääkö vielä lähteä, vai onko meillä sitten suomalainen, maailman nopein suomalainen, Mikko Hirvonen, maailmanennätysmies, toivotaan. En uskalla sanoa mitään tässä, olen monta kertaa ollut väärässä, olen monta kertaa ollut oikeassa. Toivottavasti olen nyt oikeassa, saadaan juhlistaa Hirvosen Mikkoa. On taas jännät paikat, todella jännää. Siellä taas katsotaan näitä kuvia. Haluttiin katsoa, haluttiin varmistaa, haluttiin miettiä, oliko se siellä, oliko se yli 140. Voidaanko tässä laittaa sappaniat jäihin? Iko Kivelä, maailman nopein koomikko, katselee siellä yhdessä poliiseiden kanssa, että mitä siellä oikein on. Hirvosen Mikko on siellä aukossa vielä valmiina, mikäli joutuu lähtemään yrittämään sitä maailman ennätystä. Mitä sieltä nousee? Peukku pystyy, hyvä